Matias Westerinen, MX2-luokan SM-sarjan viides osakilpailu vedetty alavuudella hiekkaradalla, eli kauden toiseksi viimeinen osakilpailu. Miten se on SM-sarjassa ohjeistettu, että jos vetää eräs kolme joukkoa, niin mitä pitää tehdä? En tiennyt, että me nousi kolmanneksi tuossa toisessa erässä ja ajoi suoraan autolle. Ja sit mulle sanottiin, että podiumille pitäisi mennä. Poliisit polkupyörän niin nopeasti kuin pystyy. Ja vähän myöhässä tyylikkäästi, mutta ehitti. Tämän päivän kisa tosiaan saavui tässä sarjan kärkipaikalla tänne. Nyt vaikuttaa siltä, että epävirallisen tulosten mukaan Silanderin Emil nousi takaisin kärkeen. Kärkille siitä taitaa olla vain muutama piste teidän välillä eroa. Minkälaiselta vaikuttaa asetelmat, kun lähdetään kauden päätökseen, Mori? No tiukkaa on ja pitää, tässä on muutama viikko siihen viimeiseen kisaan, että pitää treenata kovaa ja saa kuntoa ja vauhtia, että pystyy voittaa se tempo, kun empo on tosi nopea ja jaksaa ajaa loppuun asti. Niin hyvät lähdöt kun ottaa, niin voitto on mahdollista. Jos puretaan tämän päivän kisaa tarkemmin, niin aika jo, tai aamulla treenit ja siihen putkeen aika jo, niin kuin tapana on näissä karkeloissa, kuudessia siinä. Minkälainen oli veto? Aika huono, ettei oikein saanut aamusta ajoa niinku yhtään auki. Sama oli sitten ensimmäisessä serässä, että ajo oli aika jäykkä. Vaikka sai hyvän lähön, niin tipui sitten siitä aika paljon syödä. Siinä oli eka erä tosiaan viidentenä maaliin. Teillä on tässä nyt täyttä olevaimmaksi kakkosessa. Siinä on, miten sitten missä kohtaa erää katsotaan, että onko se semmoinen neljän rypäs vai jopa peräti 7-8 kuskia vetää tiukkaa kisaa. Minkälaista on ajaa? Tiukkaa on. Nyt teki, kun joutui nousemaan tuolta takanta, niin vaikea ohittaa, niin kun kaikki vetää niin tasaisesti, että vaikeeta on. Mitä juttu siinä ekassa erässä oli, että sä olit kuitenkin startin jälkeen kakkosena ja jonkun aikakin pyydit sen sijaan, mutta sitten tosiaan lopulta tipasit viidenneksi? Ajo oli jotenkin niin jumissa ja kädet meni ihan tukkoon, niin ei vaan lähtenyt ajoa ja sitten kädet oli tukossa, niin ei pystynyt puristaa silleen kunnolla. Entä siis starttipaikkaa valitseminen, niin oliko se tarkka veto, että saatat tuon aikaa jo selkeästi ykköseksi vetäneen Brit Rätsepin vieressä paikan ja vähän pistät Britin pihalle siitä startista? No joo, siinä oli mun mielestä hyvä paikka, että kaikki tavallaan kovimmat oli niinku sisäpuolella, niin sitten ties, että pääsee siitä niinku niitä sisäpuolelle. Se ei nyt ihan toisessa lähes onnistunut, mutta ekassa onnistui aika. Joo, ja siinä tosiaan Rätsep voitti sen eka erää. Sitten toisessa erässä on pahin kilpakumppani, Silanderin Emil tosiaan oli sitten ykkönen niin. Mutta toka erä sulla oli ehkä vähän heikompi startti tosiaan, taisit olla siellä ehkä 7-8 paikkeilla ainakin alkumatkasta, mutta hyvin pystyt nousemaan kolmanneksi. Miten se oli mahdollista noinkin tosiaan tiukassa kamppailussa? No ajo oli nyt ihan hyvä, että vauhti oli paljon enemmän ja jakso ajaakin loppuun asti silleen, että ihan toka vikalla kiekallakin tein viimeisen ohituksen. Alavuuden rata on yleensä aika lailla kehuttu. Täällä on pehmeitä hiekkaa ja on mäkiä ja vähän kovempaakin paikkaa. Ja tuolta hiekaltakin välillä löytyy kovaa pohjaa. Minkälaisessa kunnossa se oli tänään? No ihan yllättävän hyvässä, että pattinen tietenkin niin kuin pitää. Ja vaikea oli just kun tulee kovaa sieltä alta, niin se on yllättävän liukasta. Oliko siellä jotain ohituspaikkoja kuitenkin? Oli siellä jossain, mutta jossain oli taas aika hankala. Kyllä siellä loppujen lopuksi päässä oli. No mitä sä aiot tehdä tästä seuraavaksi? Ruotsissa varmaan EM-osa kilpailu kutsuu aika pikaisesti, mutta mitä teet esimerkiksi maanantai ja tiistai? Maanantai katsotaan nyt, että pidetäänkö lepoa, että ei ollut niin hyvät kisat, että onko ansainnut sitten lepopäivää, mutta kovaa treeniä pitää nyt kyllä siihen viimeiseen SM ainakin, että tässä on 2 viikkoa siihen EM ja sitten siitä on viikko vikaa SM, niin koitetaan treenata kovaa. Kiitos. Kiitos.
Moottorikerho, VTL, Team Motopalvelu.